Moikka, mun nimi on Maija. Tervetuloa tänne puolen tunnin tuolijumppaan. Tänään tehdään selkeästi rauhallisempi harjoitus, enemmän semmoinen kehoa huoltava treeni. Lähdetään sitten vaan liikkumaan. Et tarvi välineeksi muuta kuin tuolin sieltä. Ota eka semmoinen hyvä pystyasento, kasvat ihan pikkasen sinne ylöspäin ja sen jälkeen lähdetään kääntämään päätä. Alkuun liike on semmoinen pienempi. Ja jos tuntuu siltä, että sieltä alkaa kierrolta niska-hartiaseutu vähän lämpiämään, niin voit isontaa liikettä, viedä katsetta enemmän sinne takaviistoon. Tai sitten säilytät liikkeen pienemmältä. Pienempänä tee liike omien tuntemusten mukaan. Lisätään kiertoa vähän enemmän vielä ylävartalon kiertoa, niin että kurkkaat selkeästi sinne olan taakse. Saat tehdä liikkeen omassa tahdissa. Tänään meillä tulee tässä puolen tunnin aikana melko paljon erilaisia rangan kiertoja. Saadaan vetreytettyä sieltä sitä selän puolta mukavasti. Kierrä vielä kerran kummallekin puolelle. Ja jätetään sitten liike keskelle. Hyvä. Sitten lähdet tuomaan sieltä kädet yhteen. Sen jälkeen nosta kädet ylös ja sivulle 90 kulmaan. Sitten taas ylös yhteen ja laske tänne rinnan korkeudelle. Ylös ja 90 kulmaan. Yläkropalle liikettä. Hengitys saa virrata omaan tahtiin sieltä. Tuodaan kädet vielä kerran sinne sivulle ja vielä kerran yhteen. Hyvä. Sitten voit päästää kädet alas, vähän rentouttaa käsiä sieltä. Sitten vähän levennetään jalkojen asentoa. Voit ottaa tukea täältä omista jaloista ja me lähdetään kiertämään täältä aina vastakkaista olkapäätä kohti vastakkaista polvea. Eli ei tarvitse sieltä missään nimessä koskettaa olkapää ja polve, mutta ajattelet sieltä, että kierrät olkapäätä kohti vastakkaista polvea. Tässäkin saattaa huomata puolieroja. Toinen puoli voi kiertyä helpommin ja toiselle puolelle saattaa tuntua enemmän jäykkyyttä. Voit tehdä liikettä hitaampana kuin mitä itse teen täällä, tai sitten samassa tahdissa. Kierrät sinne asti, mikä tuntuu tänään hyvältä, ja välissä käyt aina pystyssä siellä. Jos olet tehnyt vähän vauhdikkaammin, niin voit hidastaa tahtia niin, että pidät hetken aikaa kiertoasennon ja sitten nouset pystyyn. Toiselle puolelle pidät hetken ja pystyyn. Vielä pidät ja pystyyn.
jalat tukevasti siellä maassa niin, että et luiskahda penkiltä pois. Kierretään vielä kerran kummatkin puolet. Pystyyn ja toinen puoli. Ja pystyyn. Hyvä. Vähän voi halutessaan kaventaa jalkojen asentoa. Lähdetään sitten ojentaa ja pyöristää rankaa. Eli pyöristetään sieltä ja sen kaverina ojennetaan. Pyöristetään ja ojennetaan. Pyöristetään ja ojennetaan. Jatkan liikettä omassa tahdissa. Näytän liikettä myös vähän täältä sivusuunnasta. Eli pyöristys, erityisesti sinne yläselän alueelle ja ojennus. Vielä. Ja ojenna. Polvista voi ottaa vähän tukea, varsinkin tähän pyöristysvaiheeseen. Mahdollisesti alkaa tuntua semmoinen ihana lämmön tunne siellä yläselän alueella. Jatketaan vielä muutamat pyöristykset ja ojennukset sieltä. Vielä kerran pyöristä ja ojenna. Hyvä. Sen jälkeen annetaan taas sinne selälle pikkasen kiertoa. Voit tuoda käden vastakkaiselle jalalle ja sieltä kiertää toista kättä kohti selkänojaa ja pitää hetken aikaa sitä kiertoasentoa. Sitten palautat liikkeen keskelle. Toinen käsi menee sinne vastakkaiselle polvelle. Ja sitten toisella kädellä kiinni selkänojasta. Ja hetken aikaa vietät siellä kiertoasennossa. Palautat taas keskelle. Toinen puoli. Ja keskelle. Ja kierrä. Ja taas saat palata keskelle. Kiertää toisen puolen. Palataan ja kierretään toinen puoli. Ja keskelle. Vielä molemmat puolet kerran. Keskelle. Ja toinen puoli. Hyvä. Ja sitten saat jäädä keskelle vähän pyöritellä sieltä hartioita. Sitten annetaan seuraavaksi pikkasen sinne etureidelle liikettä, takareidelle mahdollisesti venytystä. Ja voisit napata täältä jalan alta kiinni. Jos tuntuu hankalalta pitää jalasta kiinni, niin voit tehdä liikkeen myös ilman sitten tätä pitoa. Eli jalan alta kiinni, jos pystyt. Ja sitten polvi on alkuun koukussa ja sen jälkeen lähdet ojentamaan. Koukistat ja ojennat. Etureisi sieltä ojentaa ja samaan aikaan takareidessä voi mahdollisesti tuntua vähän venytystä tai ylipäätänsä siellä, myös jopa siellä pohkeen alueella. Vähän riippuu, että missä siellä niitä kireyksiä mahdollisesti on. Vaihtoehtoinen liike oli siis niin, että sä et pidä
jalasta kiinni ja se jalka laskee vähän alemmas. Jopa välillä voi laskea sinne maahan ja ojentelet ja koukistelet näin. Kumpi vaan sieltä käy. Sieltä vielä kerran ojenna, koukista ja laske alas. Sama homma toiselle puolelle. Taas joko jalan alta kiinni ja sieltä lähdet ojentamaan, koukistamaan. Tai sitten teet liikettä niin, että jalka on huomattavasti matalammalla ja ojentelet ja koukistelet. Pyrit pitämään koko ajan semmoinen hyvä pystyasento. Vielä kerran sieltä ojennat ja koukistat ja laske alas. Hyvä. Sitten tehdään vielä yksi kiertoliike rangalle täällä istuma-asennossa. Lähdetään tuomaan toinen käsi eteen, toinen taakse. Katse voi mennä taakse. Välissä palauta kädet sinne omille reisille. Ja sitten toinen käsi kiertää taakse, toinen eteen ja katse menee enemmän taakse. Ja palauta kädet. Kierrä. Palauta. Ja kierrä. Palauta. Kierretään. Taas palautat. Ja kierretään. Ja palauta. Jatka vielä. Kierrä. Palauta. Ja kierrä. Palauta. Ja vielä kerran kierto toiselle puolelle. Hyvä. Jätä kädet sitten alas. Sitten tullaan tänne pystyasentoon. Tehdään muutamat tasapainoliikkeet ja myöskin sitten liikkuvuutta ja vahvistavaa liikettä sieltä myöskin. Tarvittaessa voit ottaa tuolista kiinni, jos tuntuu siltä, tai sitten harjoitteet voi tehdä myös ilman sitä tukea. Nostettaisiin ensin toinen jalka tänne ylös puuasentoon. Helpompi versio on niin, että sulla varpaat pikkasen osuu sinne maahan. Kumpi vaan käy. Vietät ihan hetken siinä ja sen kaverina tehdään tämä tähtiasento. Ja tässäkin helpotettu versio, että täältä varpaat osuu vähän maahan. Ja sitten laske jalka alas. Sitten tehdään vielä samalle puolelle. Puuasento. Ja tähti. Ja palauta. Hetken aikaa molemmilla jaloilla. Taas sieltä puuasento. Ja tähti. Palauta. Ja vielä kerran tälle puolelle puu. Ja tähti. Ja palauta alas. Hyvä.
Tarvittaessa sieltä, jos otit tuolista tukea, niin tuut tuolin toiselle puolelle. Tehdään sitten toisella jalalla. Täältä saa sitten helposti napattua tuolista kiinni. Lähde nostaa jalka ylös. Muista taas ne vaihtoehdot. Sai pitää myös varpaita maassa. Ja sitten sieltä tähtiasento. Ja palauta. Nosta polvi ylös. Ja tähtiasento. Ja palauta. Ylös. Tähti. Ja palauta. Nosta vielä kerran polvi sieltä ylös. Ja tuu tähtiasentoon. Ja palauta alas. Hyvä. Sitten voi tulla ihan tuolin taakse. Tarvittaessa tuolista tukea tai sitten ilman tukea. Tehdään tämmöinen pieni kyykky ja sen kaverina tähti. Eli tää oli jo tuttu tää tähti. Ja tää on sitä vaativampi, mitä enemmän sä kallistelet tänne sivulle. Sitten sä lasket jalan alas, teet pienen kyykyn sieltä ja tähti toiselle puolelle. Ja alas, kyykkäät. Se voi olla pieni se kyykky. Ja tähti. Jalka alas, kyykky ja tähti. Ja taas lasket jalan, kyykky ja tähti. Ja taas se minikyykky sieltä ja pystyyn. Ja tähti. Ja vielä kerran tehdään molemmille puolille, eli tulee minikyykky ja tähti. Ja minikyykky ja tähti. Hyvä, laske jalka alas. Jatketaan lonkan kierroilla. Tuolista voit ottaa taas kiinni, jos siltä tuntuu. Lähde kiertämään vuorojalka taakse. Joko nostat polvea sieltä niin ylös kuin saat ja otat vähän tukea. Tai sitten teet liikkeen niin, että jalka on matalammalla, jolloin liike on kevyempi. Ja molemmissa versioissa joko tuen kanssa tai ilman. Pyöräytetään vielä kerran sieltä kumpikin jalka. Ja vielä toinen. Hyvä. Sitten voit ottaa vähän leveämmän asennon jalkoihin. Tuolista voi napata taas kiinni. Ja tehdään tämmöinen sivukyykky toiselle puolelle. Haetaan tänne suorana olevan jalan lähentäjän venytys. Pidetään ihan hetki. Tullaan keskelle ja toinen puoli. Ja taas keskelle ja toinen puoli. Pystyyn, toinen puoli. Ja sieltä saat jatkaa vuorotellen puolelta toiselle. Pieni pito siellä, kun jalka on koukussa. Sekä vahvistava että venyttävä liike.
Käy vielä kerran kummallakin puolella. Ja toinen puoli. Hyvä. Sitten tehdään vielä yksi liike täällä pystyasennossa ennen kuin palataan taas takaisin tuolille. Käännän tuolia vähän toisinpäin, niin näette paremmin. Tuolista kiinni molemmilla käsillä ja tullaan tuolista riittävän kauaksi, sillä me lähdetään nyt painaan täältä käsiä tai päätä käsien väliin. Annetaan sinne vähän yläselälle, hartiaseudulle venytystä. Voit jäädä hengittelemään siihen asentoon, polvissa pieni pehmeys. Voit pikkasen liikutella sieltä yläkroppaa. Venytys voi vähän vaihdella paikkaa sieltä. Pysäytä liike ja sitten tuu ihan rauhassa sinne takas pystyyn. Yes. Sitten tullaan istumaan. Jatketaan istuma-asennossa venytyksiä. Seuraavaa venytystä varten voit ottaa jalat taas vähän leveämpään asentoon ja lähdetään tuomaan käsi pään yli, venytetään kylkeä. Pidetään siellä hetki. Ja sitten palautetaan. Toinen puoli. Ja palauta toiselle puolelle. Palauta. Toinen puoli. Toinen puoli. Vielä kerran kumpikin puoli vuorotellen. Ja toinen puoli. Hyvä. Venytetään seuraavaksi etureittä. Toinen jalka saa olla tukevasti siellä maassa. Toista jalkaa lähdetään painamaan polvea tuolta kohti maata. Kädet saa olla täällä tuolilla, jopa vähän täällä tuolin takaosassa niin, että et keikahda sinne eteenpäin. Ylävartalon painoa saat viedä taakse ja täältä paina polvea kohti lattiaa, niin saat sinne etureiteen venytystuntumaan. Palauta sitten jalka, tuo tämä jalka tänne tukevasti eteen, toinen jalka menee sinne taakse tuolin alle, kädet edelleen voi olla tukevasti kiinni tuolilla, lähde painaa nyt tätä toista polvea kohti lattiaa ja anna sieltä etureiden venyä. Ja palauta sitten jalka. Hyvä. Venytetään seuraavaksi lähentäjiä niin, että otat leveän haara-asennon, polvet koukussa ja lähdet täältä painamaan jalkoja auki. Siellä pitäisi tulla sinne sisäreiteen venytystä.
Hyvä, ja palauta. Seuraavaksi venytetään pakaraa. Lähdet tuomaan jalka koukussa toisen päälle. Ja täältä lähdet kallistaa ylävartaloa sen verran eteenpäin, kun tuntuu hyvältä. Ja venytys pitäisi tuntua täällä koukkupuolen pakarassa. Jää pitämään venytystä. Hengittelet samalla sisään ja ulos. Jos tuntuu, että se venytys sieltä vähän ikään kuin helpottaa, niin sitten sä voit pikkasen painaa vielä enemmän sieltä ylävartalon painoa sinne kohti jalkaa. Ja täällä myös varovasti voi työntää polvea kohti lattiaa. Tai jos tuntuu jo jostain syystä esimerkiksi polvessa jonkinlaista painetta tai kipua, niin sitten hellittää venytystä, ei venytä niin voimakkaasti. Ja päästetään jalka alas. Toisen jalan vuoro, sama homma. Tuo jalka koukussa toisen päälle ja sitten lähde tuomaan painoa alaspäin. Aluksi ehkä vähän vähemmän. Ja jos tuntuu, että sieltä vähän lihakset antaa periksi, niin sitten voimista venytystä. Hyvä, nosta sieltä taas sitten pystyasentoon ja laske sitten jalka alas. Sen jälkeen venytetään takareittä, toinen jalka koukussa, toinen suorana ja lähdetään tuomaan painoa hieman alas niin, että tuntisit siellä takareidessä venytystä. Vähän kireyksistä riippuen ja täältä jalkaterän asennosta voi tuntua myöskin sitten siellä pohkeessa venytys. Päästä sitten jalka takaisin koukkuun, toinen jalka suoraksi ja sitten taas viedään painoa sinne vähän enemmän alas. Voit nojailla enemmän tähän koukussa olevaan jalkaan. Hyvä, ja nouse pystyyn. Tehdään vielä tähän loppuun pienet rangan kierrot. Tämä kierto ollaan tehty jo kerran aikaisemminkin. Saat tuoda sen käden sinne vastakkaisen jalalle ja sitten hakea sieltä selkänojasta kiinni ja pidä hetki kiertoasentoa. Palauta keskelle. Toinen käsi sinne vastakkaiselle jalalle. Kierrä. Hyvä, ja palauta keskelle. Toivottavasti sun jäi kehoon semmoinen rennompi ja vetreempi olo tämän kehohuollon jälkeen. Oikein mukavaa viikon jatkoa. Moikka!